Jaha. Sitten albumi Trollfesti Flamingo Overlords 26. toukokuuta ilmestynyt. Ja jos on niin kun, ensisijaisesti tämä Trollfest alkoi vaikuttamaan edellisellä levyllä helvetin hyvältä, jopa mahtavalta. Ja siis nyt tämä viimeinenkin levy, niin ei tämä huono ole, ei todellakaan. Mutta tietysti, hetkonen, täytyy laittaa kiinni tuosta. Niin kun minä vähän tästä jo tässä pähkäilin, niin tämä on, niin kuin voin sanoa, että tämä on Napalm Recordsin tietysti. Ja ensimmäinen semmoinen Flaming Overlord. Tosi hyvä tuo nimi. Ja tämä on muistaakseni 9. täyspitkä Trollfestin. Eli tämä on viimeinen. Trollfestin levyt on nyt sitten käsitelty tähän Skandinaaviin. Trollfesthan on ollut jokaisella levyllä, niin siinä on se troll-meininki. Mutta tässä levyllä huomattavasti, niin kun, jos niin kun edellinen levy oli melkeinpä napakymppi, tai siis olikin napakymppi, niin tässä levyllä on uskomattoman hyvä biisi. Siis mitä jos nyt sanoisi jostain biisistä, niin missä on tämä... Tämä. Pitääpäs ihan, nyt on pakko taas jälleen kerran, minun pitää tässä niin kun en muista tätä kaverin nimeä. No, kohtapa sen muistan tietysti. Niin, biisissä All Drinks on Me. Viit Jonejärvelä. Jonejärvelähän on tietysti todellisen folk-metallin pioneerin ja todellisen hyvän folk-metallin bändin, jolla ei ole oikeastaan yhtään 3/5 alle olevaa levyä, eli Korpiklaani. Niin toi biisi, toi All Drinks on Me, on ihan ehdottomasti tämän levyn paras biisi. Sitten jos miettii tuon Flamongos, niin se oli semmoinen biisi, mistä en todellakaan pitänyt. Ja sitten 20 Miles on Whore on ihan jees. Mutta sitten jos miettii, niin Flamingo Libre, sekin oli vähän outo. Mutta sitten Pina Colada on ihan hyvä. Ja Rule the Countryman. No niin, tai pikku huomio. Ja sitten The Way You Earn Your Drinks on taas helvetin hyvä biisi. Myös niin Overlords Have Feeling. Ja tämä viimeinen biisi, Pop Venke, on kans hyvä. Mitä tästä nyt niin kuin sanotaan edelliseen levyyn, niin esimerkiksi tuo yhdistelmä norjalaista perinteistä musiikkia oli edellisessä levyssä niin paljon voimakkaammin. Ja sitten semmoinen tässä on aina ollut vähän tämä Trollfesti, mitä me kuuntelin nyt, tai kuuntelin tämän tuotannon, niin semmoinen tullut niin kuin läpi näistä levyistä, että näissä on yhdistetty diskomusiikkia ja selkeästi metalliakin on, mutta sitten folk-metalli on siinä. Eli voidaan sanoa, että norjalaista, perinteistä norjalaista, mutta sitten on lisätty myös tätä saksalaista. Esimerkiksi biisin autotäärisen Flamingosta kertova Pop Venke on semmoinen plusbeatillä alkava popmusiikin tapainen biisi, Dance Like, semmoinen, ja Dance Like I'm Pink Flamingo on ja semmoista pientä huumoria. Flamingo sisältää sitten piristävän riffin, siis Flamingos, josta itse en tykännyt, semmoinen riffin, kuten hauskan Kojiran Black Metal ja Kojiran sekoitusta laulua. Miksei vähän semmoista Ailstormikki-meininkiä, mutta siis loppujen lopuksi niin kun, tahallisesti ja absurdisti tämä levy on Flaming Overlord olisi voinut käsittämättömän hyviä biisiä, mutta kuitenkin niin kun, Trollfest saavuttaa tällä levyllä ihan
3/5, jopa melkein 4/5 semmoisen arvostuksen. Mutta sanotaan nyt edellisen levy, jos mietit, että edellinen levy mikä oli, niin se oli minusta piirun varan perän parempi. Mutta sitten kun nyt mennään, kun tämä on viimeinen Trollfesti tässä nyt, niin siis mikä sitten niin kuin loppupelissä niin on tällä Trollfestin, niin kaiken kaikkiaan, että mikä tämä on niin keskinkertaisesti, että kun mietitään kaikkien mahdollista folkmetallin bändejä ja tälleen, että mikä sillä sitten on siinä niin kuin kategoriassa, niin kuin mikä sillä on siinä se paikka. Niin, sanotaan, että ihan loppupeleissä tämä on ihan tosi kuunneltavaa musiikkia, kyllä. Mutta sitten taas toisaalta ehkä olisi voinut olla hieman, tuotte varmaan huuttaa tuo kone aika paljon. Niin, ehkä olisi voinut olla hieman enemmän koukkuja joissakin levyissä. Mutta kyllähän niin kuin kokonaisuudessa minä annan tälle Trollfestille niin 3/5. Että semmoisia keskinkertaisia levyjä, että ei siellä huonoja ole, mutta on siellä vähän semmoisia ouompiakin levyjä. Muutamat levyt on tosissaan, että saa miettiä, että mitä helvettiä. Mutta enkä minä sitten sen enempää tästä, että ottakaa ihmeessä kuuntelu. Itse olen unohtanut laittaa tuonne Facebookin syntisten metalli-ihmisten pöytään, joka on minun niin sanottu Finnish Heavy Metal Fans tapainen joku tytäryhtiö. Mutta sinne en ole laittanut nyt linkkiä, mutta laitan tästä. Kuunnelkaa toki, ottakaa haltuun, kertokaa mikä on oma mielipide. Ja anteeksi ne pienet nimivirheet, mitä minulla on sattunut, mutta ihminen on erehtyväinen ja lehmä on märehtiväinen. Mutta hyvää illanjatkoa ja seuraavaksi sitten siirrytään ihan muuhun musiikkiin. Nyt nimittäin folkmetalli saa olla vähän aikaa pois.